Hyvät ihmiset, 100 vuotta, 3 tai 4 sukupolvea. Kaikkein raskaimmilla kokemuksilla on kaikkein pisin muisti. Suomen sisällissota 1918 on juuri sellainen. Sisällissota asuu edelleen yhteisessä muistissa ja yksityisessä muistissa. Perheen, suvun ja paikkakunnan muistissa. Ja kun tässä avaan sisällissodan muistovuoden Suomen evankelis-luterilaisen kirkon puolesta, tunnen poikkeuksellisella tavalla historian painon. Sen painon tuo näkymä kauheaan, inhimilliseen ja kansalliseen tragediaan. Sellainen on meidän yhteistä kasvumaaperäämme. Tästä me kasvamme. Tähän kertomukseen me kuulumme. Siis se ei ole vain jotakin, mikä tapahtui joillekin toisille jossain toisessa ajassa, vaan se on osa meitä. Se on meitä muokannut. Se on osa meidän identiteettiämme. Sisällissodasta, sen jälkiselvittelyistä, vankileireistä ja sodan pitkästä jäljestä on kerrottu paljon. Kertomukset ovat olleet keskenään erilaisia. On ollut punaisia kertomuksia ja valkoisia kertomuksia, eri paikkakuntien kertomuksia, eri perheiden kertomuksia. Kaikkien näiden kertomusten taustalla on voinut aistia myöskin puhumattomuutta ja vaikenemista. Kaikesta ei ole voitu puhua, ainakaan kaikille ja yhdessä. Eikä kaikkea vain ole saatettu kertoa, koska kaikkein kipeimmän perinnön kieli vain yksinkertaisesti on hiljaisuus. Tunne- ja kokemusmuisti on muisteista pisin. Se on se, joka kulkee sukupolvelta toiselle. Ja juuri sen kohdalla hiljaisuus on ollut syvin. Sen sisään on jäänyt paljon katkeruutta, paljon syyllisyyttä, paljon häpeää ja paljon vihaa. Niin on ollut sekä punaisen että valkoisen muistin osalta. Ja niin on ollut sellaisen muistin osalta, jolla ei ole väriä, tai jossa värit ovat sekoittuneet. Ja niin on myös kirkon muistin osalta. Historian paino, jota tässä avatessani tunnen, on myös poikkeuksellisella tavalla hiljaisuuden ja vaikenemisen painoa. Aikanaan seurakuntapappina tämä historian paino tuli vastaani monella tavalla. Rämmin metsässä erään huonojalkaisen, sydänvaivaisen vanhan miehen kanssa etsimässä kumpua, jonka hän muisti lapsuudestaan. Hän oli varma, että kyseessä oli tapettujen punaisten hauta. Hän halusi, että edes kirkossa tiedetään asia, kun häntä itseään ei enää ole. Me etsimme kauan, tuntikausia, emmekä löytäneet kumpua. Metsä oli muuttunut ja kätkenyt lapsuuden muiston. Myöhemmin kyselin paikkakuntalaisilta asiasta, ja kukaan ei sanonut tietävänsä. Toisen vanhuksen vuoteen vierellä muistan, miten kuuntelin haparoiden kerrottua katkelmallista muistoa lapsena kotipihalla nähdystä julmasta verityöstä. Ja sitten huokaus, kenellekään en ole ennen tästä voinut puhua. Paljon on jäänyt kätköä ja kertomatta. Ja sukupolvelta toiselle on siirtynyt
kokemusten paino. Paljon on myös kerrottu. On kirjoitettu historiaa, kirjallisuutta, taidetta. On kerrottu yksityisesti oman suvun ja oman porukan kesken. 100 vuoden matka on ollut myös kamppailua siitä, kenen kertomuksilla on tunnustettu paikka julkisessa ja yhteisessä muistissa. On ollut valkoista muistia ja kertomista, on ollut punaista muistia ja kertomista, ja vähitellen vuosikymmenten mittaan molemmille kertomuksille, kummallekin muistille, on rakentunut olemassaolon oikeus. Ja ne ovat asettuneet elämään yhtä aikaa ja rinnakkain. Mutta muistomerkit ja muistamisen paikat, ne ovat edelleen erikseen punaisille ja valkoisille. Seurakuntien hautausmailla on kumpiakin muistomerkkejä. Tänä vuonna on tärkeää, että kaikkien hautojen ja muistomerkkien, olivatpa ne hautausmaalla tai muualla, niiden kantamaa sodan uhrien muistoa kunnioitetaan. Ja nyt kun on kulunut 100 vuotta, on tarpeen kysyä, voisiko nyt jo syntyä yhteisen muistamisen tiloja ja paikkoja. Inhimillisellä muistilla ei lopulta ole väriä. Tai se väri on jo haalistunut ja sekoittunut. Se on vain ihmisen muistia sukupolvelta toiselle kulkenutta, jossa on kyse elämän kauhistuttavasta julmuudesta ja oman tunne- ja kokemusperinnön olemassaolon oikeudesta. Tämä muistovuosi voi parhaimmillaan merkitä sitä, että sisällissota ja sen pitkä jälki, jossa on paljon kerrottua ja vaiettua, että ne alkavat näkyä yhteisenä perintönä. Tällaisesta taustasta me kasvamme, tällaista perintöä me kannamme yhdessä. Sisällissodan muistia ei tule väheksyä eikä unohtaa. Yhteiskunnassa ilmapiirissä, jossa muistaminen ja kertominen uhkaavat hajautua eri ryhmien omaksi muistamiseksi ja vahvistaa sosiaalisia ja kulttuurisia kuiluja, kysyn, voisiko kirkon rooli nyt tässä tilanteessa 100 vuoden jälkeen olla sellainen, että kirkko on se, joka antaa, tarjoaa ja luo yhteisiä muistin ja kertomisen paikkoja ja tiloja. Ei vain sisällissodan kertomiseen, vaan kaiken sen kertomiseen, mitä 100 vuoden aikana tämän perinnön kantaminen on merkinnyt. Että kyse ei enää olisi osapuolista, vaan ihmisistä. Että olisi lupa kertoa. Olisiko kirkolla nyt 100 vuoden mentyä mahdollisuus omaksua sellainen rooli, ja voitaisiinko se kirkolle antaa? Ajattelen, että sellainen edellyttää, että myös kirkon omaa perintöä tältä osin voidaan katsoa kaihtelematta. Kirkon omaan kertomukseen sisällissodan ja sen jälkiselvittelyjen osalta sisältyy myös sellaista, jota on ollut vaikea muistaa ja kertoa, ja jota on kannettu hiljaisuudessa. Kirkon roolia vuonna 1918 on tutkimuksin avattu ja avataan tänään täälläkin. Sisällissodan kuvassa kirkon näkyvin osuus on sisältänyt kirkon johdon ja papiston valtaosan samastumisen
valkoiseen osapuoleen. Sodasta ja vankileireistä kerrottiin ja vaiettiin kirkossa valkoisen osapuolen ehdoin. Mutta kirkon kertomus ei ole vain sen papiston, vaan myös sen jäsenten kertomusta. Jäsenten kertomuksena se sisältää myös kertomusta hirvittävistä kohtaloista, surusta, syyllistämisestä ja mitätöinnistä. Tätä on kerrottu ja siitä vaiettu julkisen kertomuksen takana. Viime vuosikymmeninä punaisten haudoilla toimitetut siunaustoimitukset ovat tuoneet jotain siitä näkyviin. Eri seurakunnissa ja eri puolilla maata kirkon kertomukset ovat olleet erilaisia. Jossain muistetaan, miten järjestettiin valkoisten voiton kunniaksi kiitos Jumalan palveluksia. Toisaalla muistetaan, miten naiset, lapset ja vanhukset pakenivat kirkkoon valkoista hyökkäystä. Sama kirkko, saman kirkon jäseniä. Sadassa vuodessa monet eri kertomukset ja niiden vivahteet ovat tulleet näkyviin ja kuuluviin. Voi olla, että vielä ei ole kokonaan tunnistettu, kuinka pitkä ja vaikuttava itse asiassa on ollut tuon sisällissodan jälki kaikessa siinä, mistä me olemme yrittäneet puhua, kun olemme puhuneet kansankirkosta. Mutta tänä vuonna ei siis muisteta vain vuotta 1918, vaan kokonaista vuosisataa. Vuosisataa, jonka aikana sisällissodan muisti on muovannut meitä. Se on muovannut kirkkoa ja se on muovannut tätä maata. Ja kun muisti kantaa raskaita ja vaikeita asioita, sitä on lähestyttävä hienovaraisesti. Muistiin on mentävä sisään niin kuin taloon, jossa asutaan. Ovia ei revitä auki, laatikoita ei pengota. Tämä vuosi ei ole kotietsinnän vuosi. Tämä voi olla hienotunteisen muistiin taloksi asettumisen ja taloon kotoutumisen vuosi. Kun eri huoneisiin astuu, on aina pidettävä mielessä, täällä asuu ihmisiä. Tämä on ihmisten, ei vain asioiden koti. Tämä on ihmisten muistia ja kertomusta edelleen 3 tai 4 sukupolven jälkeenkin, ei vain kansakunnan tai valtion kertomusta. Ja on ymmärrettävä, että kaikkein kipeimpiä kertomuksia ei ole kerrottu, vaan ne on säilötty hiljaisuuteen. Niissä voi olla epävarmuutta, vihaa, katkeruutta, häpeää, syyllisyyttä, mitä kaikkea. Ovien sulkeminen ja hiljaisuus on ollut selviytymisen tapa. Sellaisiakin huoneita tässä sisällissodan muistin talossa on myös kirkon osalta. Ja juuri niissä tunteiden ja kokemusten jäljet säilyvät pisimpään sukupolvelta toiselle. Ja sellaiseen muistiin ei tule väkisin murtautua. Voi vain yrittää luoda sellaista turvallisuutta, jossa 100 vuoden ja usean sukupolven kokemus- ja tunnemuistille on tilaa, kerrottuna tai kertomattomana. Kirkolle sisällissodan perinnön käsittely on tärkeää monesta syystä. 100 vuoden perspektiivistä on helppo nähdä, että kirkon johdon ja papiston roolilla ja asennoitumisella sisällissodan repimässä maassa on ollut pitkä ja vaikea jälki. Se on helppo nähdä, mutta vaikeampaa on tunnistaa, millaisen jäljen me, kirkon johto ja papisto, mahdamme yhteiskuntaan nyt jättää. Ja juuri sen kysymiseen sisällissodan perintö haastaa.
Me emme ole sen parempia, sen avarakatseisempia tai tarkkanäköisempiä ihmisiä kuin ihmiset 100 vuotta sitten. Mutta me elämme vahvemmassa, tasa-arvoisemmassa ja järjestyneemmässä yhteiskunnassa, jota on 100 vuotta rakennettu. Olen paljon ajatellut edeltäjäni arkkipiispa Gustav Johanssonia, joka vuonna 1918 katsoi Turun piispantalon tai Naantalin kesäasunnon ikkunasta maata, joka oli kaaoksessa ja jossa hänen kirkkonsa jäsenet tappoivat toisiaan. Hän oli vaiti, ja kun hän lopulta avasi suunsa, sanat olivat hävinneitä kohtaan äärimmäisen kovat. Se oli se, mitä hän osasi tuossa tilanteessa pitkän elämähistoriansa ja teologiansa ohjaamana sanoa. Nyt se näkyy täältä käsin katsoen armottomana inhimilliselle todellisuudelle sokeana puheena. Minua hirvittää ajatella sitä. Hirvittää siksi, että kysyn, mille itse olen samalla tavalla sokea. Mitä tai keitä en näe tai tunnista, kun katselen nyt saman piispan talon ikkunasta tätä maata. 100 vuotta on kulunut, ja se mitä meillä nyt on ja mitä Gustav Johanssonilla ei ollut, on tämä 100 vuoden muisti. Meillä on kerrottu ja vaiettu sodan jälki. On kaikki se suru ja haavat, joita on kannettu sielussa ja ruumiissa, suvuissa, sosiaalisessa elämässä, yhteiskunnassa ja kirkossa. Ja on se, että tätä yhteiskuntaa on rakennettu tämän muistin varassa, tietoisesti tai tiedostamatta, sosiaalisesti oikeudenmukaisemmaksi, tasa-arvoisemmaksi ja ehjemmäksi. Sisällissota on ollut julma ja ankara opettaja. Opetus on yksinkertainen. Vallan saamista ja voittoa tärkeämpää on rauha ja sovinto. Eikä rauhaa ole ilman koettua oikeudenmukaisuutta. Ei ole yhdentekevää, miten kerromme sisällissodasta ja sen 100 vuoden muistista nyt. Jos kerromme vähätellen, kierrellen tai vältellen, sukupolvien raskas hiljaisuus kasvaa. Jos kerromme ja muistamme vain eri puolilla ja eri ryhminä erikseen, kipeä menneisyys vahvistaa tämän hetken sosiaalista ja yhteiskunnallista eriytymistä. On totta kai olemassa punainen muisti ja on olemassa valkoinen muisti ja on olemassa muisti, jolla ei ole väriä. Ne ovat kulkeneet sukupolvelta toiselle, muuttuneet, haalistuneet ja sekoittuneet, mutta vasta niistä yhdessä muodostuu koko se perintö, josta me kasvamme. Ne kaikki ovat meidän muistiamme. Täällä kirkossa koko tätä 100 vuoden perintöä on katsottava niin suoraan, kaihtelematta ja rehellisesti kuin mahdollista. Niin monin silmin kuin mahdollista. Ja samalla juuri täällä Jumalan edessä siinä näkyy vain ihmisiä. Vain ihmisiä niin kuin me. Ja siinä me olemme tässä koko tämän perinnön kanssa, joka on tehnyt meistä niitä ihmisiä, joita olemme nyt. Ja jotka nyt yritämme rakentaa niin, että tätä yhteiskuntaa niin, että rauha ja sovinto vahvistuisivat.